Kolmessa erässä meillä oli paikat tehdä, ei tehty, jatkoajalla kaveri sai paikan ja teki, ettei. Ei siinä sen kummempaa, huomenna jatkuu hommat Porissa ja lähdetään siellä kevoin. Joo, niin nyt pelin jälkeen hyvät palauttelut tuolta, käydään pikku lenkki venyt ja koetaan saa energiaa kehoa ja sitten Pori hotellille nukkuu ja lepää ja aamulla pieni jumppa Porissa ja sitten aletaan kääntää katseita jo illan otteluun.